On, mattoa on. Hetkinen! Ja, nyt! Ei jaksa, tää on ihan vituusti! Tää on aivan vituusti! Tää on ihan helvetisti, kattokaa tätä! Ja uusi kierros! Ei tullu X tai R, mutta tää on aivan saatanasti! Voiko olla Max-Winni? Ollaanko Max-Winnin lähellä? 10 ois Max-Winni. 10 kerroin on Max-Winni. Onko? Ehkä. 2 ja... 10 kiloa!